No tota heipsistä kukkaa. Junaliikenne seisoo Helsingin asemalla. Kuten myös Pasilassa, josta minun piti lähteä lopulta bussilla veks. En päässyt päämäärääni, koska rataverkossa sattui sähkökatko just silloin, kun mun olisi pitänyt vaihtaa junaa. Onnittelut niille elonjääneille, jotka jäivät seisoviin juniin sisälle ja joita ei päästetty ulos, koska juna joutui pysähtymään, keskelle ei mitään. Ja totta kai, junaliikenne palautuu just silloin, kun mä vaivalla pääsen himaan asti bussilla. Totta kai! Liikenne pysähtyi noin 2:00 ja lähti uudelleen liikkeelle 1,5 tuntia myöhemmin. Ja se 1,5 tuntia mulla meni siis siihen, että mä ylipäätään pääsin takaisin. Mutta tässä on just mun mielipidettä mukaileva kommentti. Eikö niitä junia saa mitenkään kulkemaan luotettavasti ilman jatkuvia ongelmia? Ja mun kysymys on se, että miksi me ylipäätään maksetaan veroa liikenteestä, joka ei toimi? Miksi kehärata pidentää osan bussimatkoja? Miksi tämän kaiken annetaan tapahtua? Koska pienen maan pienet metkut paljastavat todellisen luonteensa. Puolisosialistisia hyväveliverkostoja ja toimimattomia rataverkkoja. Me elämme tsaarin aikaisessa sääntö-Suomessa. Heti alkuun muistutus, että radat ja sähkörata-laitteet omistaa liikennevirasto. Virasto vastaa niiden toimivuudesta ja siitä, että junat pääsee kulkemaan. VR ei vastaa näistä asioista. No aivan sama, kuka ne omistaa. Pääasia, ettei homma toimi. I agree. Homma pitää saada toimimaan ja nyt. Nyt eikä 10 vuoden päästä. Nyt. Nyt. Keskiviikkona pitäisi mennä ensimmäistä kertaa junalla lentoasemalle. Taidankin mennä taksilla. Niin no, kyllä mäkin menen kohta busseilla. Jos ne idiootit ei saa raideliikennettä toimimaan, niin ihmiset menee busseilla. Joko niin, että kaikki perustuisi pelkästään busseihin, tai niin poispäin. Joko niin tai näin, kunhan se liikenne toimisi, kunhan siihen voisi luottaa. Se on ensinnäkin hyvin veemäistä, että nämä tyypit, joiden pitäisi hoitaa tämä homma kunnolla, niin ne heiluttelee käsiään, niin kukaan ei kanna mistään vastuuta. Niinku palvelut heikkenee ja hinnat nousee. Tämmönen kehitys ei voi jatkua. En mä toisaalta tahon uskoakaan, että vaikka tänne tulee kilpailijoita, niin en mä oikein usko siihen, että kukaan saa täällä toimivaa liikennettä aikaan. Ensinnäkin kukaan ei ole kiinnostunut sijoittamaan Suomeen. Tää on pohjoinen pikku takapajula Neuvostoliiton jäänteiden kanssa. Ainoa asia, mitä Suomi todella houkuttelee, on palvelinkeskukset. Niin se vaan on maailmanmarkkinoilla, että kaikki muu toiminta menee eteläisemmille leveysasteille. Suomessa vaan ylläpidetään viimeisen asti tämmöstä puolisosialistista liikennettä, joka ei toimi edes luotettavasti. Joka ei toimi, joka ei toimi. Tyypit yleensä on sanonut, että on lottovoitto syntyä Suomeen. Sä tarvitset lottovoiton, jotta sä voit asua Suomessa. Mutta näkemisiin ja sovittamisiin. Ja jos liikennevirasto mukaan aikoo kantaa tässä tilanteessa mitään vastuuta, niin heittäkööt ne juhlapuheet roskikseen ihan tässä ja nyt, ja alkakoon korjata sitä rataverkkoa tässä ja nyt. Nyt eikä 10 vuoden päästä.